odottelin vaan kesää, että mitä sitten on. Katsotaan. Paitsi tiput tuolla. Ja oksa. Kun ei oikein luoti niinku vittuakaan välitä oksasta, mutta... Takaisin. Punaisten voittoon! Minut! Se on tarkkoja laukauksia keltainen. Missä? Juu, siis 5 minuutin välein on yhteisölässä, eli mä sitten huudelen täällä. Kuitti. Jos poistut lipun läheisyydestä, saat mennä ilman tuota osumaan. Mä laitan sitten tämän nauhan häntä. Hyvä! Täydellinen! Tuo näkyy! Kimpas risukasta mä en saanut. Miltä tuntuu saada nenään sniperista? Kyllä se on 3 jouleen se läsähtää meinaa silleen, että vedet valuu silmistä välittömästi ja tekee mielisuuntaan offarille. Ja juuri tämän takia suositellaan sitä, että minkä takia alakasvosuojaa käytetään. Siinä on nyt esimerkki siitä. Oli niin tarkasti suoraan sierailla, ei voi olla.